tänne siniseen kulmaan meille Tuomas Alaviippola. Ikä 22, paino 72, pituus 175, seura Cobra Kai Kemi. Vastustajaksi Tuomas saa punaiseen kulmaan Pyry Rätyn. Ikä 25, paino 72, pituus 181 ja seura Oulun kamppailuklubi. Rekordit 0-0-1. Tässä laitetaan ottelu käyntiin. Ja sitten on taas 3x3 minuuttia rehellistä päähän lyömistä, potkimista. Toki siellä lyö välillä niin myös alakertaa ja potkitaan alakertaa, mutta täällä ei painimalla karkuun pääse. Siellä on Oulun kaveri vastaan Kemin kaveri. Kemin kaverin tunnistetaan housulukketta No Mersy. Ei armoa, ei mersua. Joo, täytyy sanoa, että Cobra Kai Kemin arvo on varmasti tässä viime vuosina niin noussut arvaamattomiin nimenomaisen Cobra Kai-sarjan avulla. Että siellä on varmaan peruskurssit kyllä täynnä. Ihan varmasti. Täynnä tällä ihan hetkellä varmasti. Pojilla. Sweep the leg. Sweep the leg. Nyt vähän mietitään. Ja sitten lähti alakertaan lähti aloitus ja kaveri mittaalle. Ja mä veikkaan, että rupeaa tulemaan niin kuin kemiläinen. Kaveri leikkaa hyvin tuota häkkiä koko ajan kiinni ja kohta rupeaa varmaan tulleen niin yläkertaa kovaa lyöntiä. On jotenkin, niin kuin, mulla tulee itselläkin jopa vähän ahdistunut olo siinä, että kaveri vaan mittailee ja seuraa. Täytyy sanoa kaikki kunnioituksella äskeistä vapaattelumatsia kohden, joka oli erittäin hyvä, mutta kyllä tässä huomaa, kun on sitten ihan pystyottelu-spesialisteja, että niin, kyllä. Niin tietynlainen terävyys vielä on kyllä lisääntyy sitten kyllä, tässä. Kyllä, mutta siis tavallaan sekin, että niinku, siis Kemin kaveri ei ole kovin montaa iskua lyönyt, mutta katos on koko ajan tuossa niinku isku etäisyydellä, vähän niin kuin tuommoinen, no Cobra Kai, eli käärme, että se odottaa siellä sitä niinku paikkaa niinku iskeä. Joo, ja kyllä täytyy nyt sanoa, että jos et Cobra Kai kaveri ja alat pakittaa, niin kyllä silloin jotain on vikana. Kyllä Cobra Kai pitää otella just näin. Kyllä, kyllä. Nyt on intensiivinen meininki, sillä kaveri on tuolla tikkailla kuvaamassa ihan lähitilannetta. Stop. Ja box. Siinä antoi tuomarikin jo vähän polvea. Että. Kyllä, kyllä. Siellä on niinku kolme kaveria kehässä, jotka haluaa tapella. Hyvän näköistä prässiä kyllä nyt on, sieltä. On, mutta siis tavallaan se, että riittääkö se, että nyt tuntuu, että pitäisikö sitä kuitenkin lyödä kanssa. Et ei sitä loputtomin voi sitä niinku unelmapaikkaa katsoa, että kyllä siihen pitää vähän niinku esitöitä tehdä. Nyt tuli leuka. Täytyy kyllä nyt se rehellisyys nimissä sanoa, että ihan en tarkkaan tiedä pisteytyksistä ja säännöistä, mutta jos no, tyrmäys tulee, niin sitten lupaan kyllä huutaa kyllä, kovaa. Kyllä. Siis pakko sanoa, että en minäkään tässä. Se mitä Tekkeniä on pelannut, siinä oli se Bruce Irvini, niin se oli kai ymmärtääkseni tai nyrkkeily taustana, että kyllä mä sen verran tiedän. Ja mitä nyt tietenkin UFC:tä seuranneena, niin sehän kyllähän, jos pari matsia on kattonut UFC:tä, niin kyllähän näistä tietää silloin kaikki. Ja on ihan niinkö, on ihan sitä tota noin legiitti arvostelemaan. Tuleeko singlelekkiä sieltä vai haetaanko, mitä tällä haetaan? Täytyy kyllä Tekkenissä sanoa, että se Bruce Irvin oli kyllä paha jätkä. Kyllä, mutta kato. Siellä oli klinssi päällä ja sitä ruvettiin polvea jakaamaan, että en mä nyt sillä lailla niin tiedä, että mikä tämä nyt on tämä homman nimi. Selkeästi huomaa molemmista jätkistä, tänne on tultu ottelemaan. Kyllä, kyllä.
toisella on tota noin alkaa olla jo tuolla Kemin kaverilla pikkusen jo tota noin alahuoleen alapuolella, niin se on vähän vekiintynkää. Et kai siinä on ilmeisesti yksi niistä polvista sitten niinku jollakin tavalla niinku osuu paikolle, että siellä ei ole verta valu. Onko se perkulle, että kasari toimintaleppoja Ramboa viitata, että onko nyt kyseessä niin sanottu First Blood? Joo, ei se ole kamppailuilta eikä mikään, jos ei joku vähän päivystykseen lähde tikattavaksi. Kyllä, kyllä. Mut kyllä mä veikkaan, että sen Mattias Kasuurinen ja Tommi Könkäs ottelujen jälkeen. Kyllä mä veikkaan, että joku on jo lähtenyt todennäköisesti päivystykseen. Ei, kyllä mä kuulin taas lanssi vingahtaa tuossa pihalla, niin. Mut yhden Arto Fightin jälkeen oli sillä, että siellä yhdellä kaverilla, en nyt sano kukaan, mutta Espooseen päin suunnataan, niin vai Vantaalle, niin siellä oli kaverilla kylykiluu poikki, ja kyllä sitä silloin Ilonassa kuitenkin ihan hän tanssimassa oli, että sitten mietit, että no, hän käy sitten lääkärissä, kun hän pääsee Etelä-Suomeen takaisin, että et ei se oo ikinä näissä Art of Fight illoissa ollut niin justiinsa, mut sitten meillä alkaakin toinen erä, siellä lähtee vielä henkipatto kehästä pois, ja komeinen viiksinen, ja herra Jestasko on komea mies, tuo jumalauta. On se, kato, mekin ollaan komeita miehiä. Sitten klikataan ja sitten ruvetaankin lyömään. Siinä oli varmaan ainut tommonen positiivinen kosketus tässä seuraavaan 3 minuuttia. Vihasi alapotkuja sieltä tulee. On. Polvet sinne, kuuluu Jussi huuto. Ja ei tunnu missään. No ei minusta tunnu missään, mutta mä veikkaan, että se kyllä nuista tuntuu jossakin. Tuleeko nyt? Stop. Täytyy sanoa, että kyllä tuo tainyrkkeilykin vähän sitä lisää katsottavaa, tämä häkkipainiosuus, että oho, kaveri rupesi hakemaan assure dominanssia tömäyttämällä jalkoja. Tuo on tommonen soidi rituaali, että ruvetaan tämmönen vahvempi urosrapia hakemaan sitä omaa presenssa ja pyrkii sillä tavalla niinku haastamaan. Tää on niinku tämmöstä eläinmaailmasta ihan tuttu rituaali. Mut joo, sinne vaan. Sinne läpsyy ja alakertaan tulee tuota takimmaista jalkaa ja sitten tulee taas kaverilta vuorostaan ja nyt on vähän tämmönen tilanne, että sä potkisit mua, niin mä potkisin takaisin. Ja sitten mennään tähän häkkikamppailuun. Mut sen mitä sanoit siitä, että tuo niinkö aivan omaa lisää aromia, kun on tuo häkkiä vastaan nuo tilanteet, niin myös tavallaan se, että nyt ei sitten katsojat ymmärrä, mutta nämä kaverit, kun ne tulee jotain häkkiä vasten, niin ne on siinä niinkö mitä? Onko se joku puoli metriä matkaa, metrin matkaa, että ne on ihan tuossa vieressä. Että ei tämmösiä paikkoja varmaan. No 4 jälkeen jossakin nakkikopilla, niin pääset tämmöiselle paikalle todistamaan tämmöistä kamppailu-urheilua. Joo, kyllä se vanha sanonta pitää paikkaa. Kyllä kamppailu-urheilu, kyllä se livenä on parasta. Kyllä, kyllä. Stop. Että ei muuta kuin sitten tänään siinä vähän myöhemmin sinne nakkikioskille päin, niin kyllä, kyllä. Siellä muutaman matsin varmasti kyllä, näkee. Kyllä, mutta mä vaan mietin, että pitääkö nykyään olla sitten niin kuin aikaisemmin, kun on tämä korona ja kaikki muu, että kun ne paarit menee ja anniskelu loppuu aikaisemmin, niin jos ennen vanhaa se on ollut siinä niin kuin 4-5 väliin, niin mä veikkaan, että se main eventti on jo sitten, onko se siinä niin kuin 1 ja 2 välissä, että prelit alkaa nakkikioskeilla jo sitten joskus siinä 7-8 maissa, ja sitten että mä ite pääottelut on sitten siinä jo 1-2 pinta. Siellä haetaan vähän alasvienin tynkää. Siellä oli underhooki over-undereista vähän pyöräytti kaverikenttä ja siinä kaveri siellä pikkusen kerää. Rekopainiakin on ollut ihan tyytyväinen. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Alkaa vähän jo askel hidastumaan ja suu auki olla, että suun kautta hengitellään niin sanotusti. Niin sanoo, että alkaa jo pikkuhiljaa tuntumaan, mutta onhan nuo kaverit jo 6 minuuttia tapelleet, tai siis otelleet. Move your ass.
tää vähän somettaa tässä välissä, ottaa vähän IG:hen liveä, että onpahan joku muisto tästäkin hetkestä. Täällä sitä ollaan kuitenkin Tuomas Simulan kanssa avustajat oltu. Kolmas viimeinen erä. Oltu mestoilla todistamassa tätä live-kamppailu-urheilua ja sitten lähtee kolmas ja viimeinen erä. Jussi taas vähän aikaa lähtee aina viimeisenä ulos, että se on vähän niin kuin teitä, että valomerkki on tullut jo, että pitäisi olla jo pois. Herra jestas, siellä se sormia näyttelee. Kaveri on kuitenkin järjestyksen valvoja ja tuota ymmärrä, että niin kuin, kyllä tämä pitää lähteä silloin, kun sanotaan. On vähän sama kutina kuin tuossa äskeisessä vapaaottelumatsissa. Tämä voi päättyä ennen täyttä aikaa tämä matsi. Että. Kyllä vähän kirpas tuo, että kaverilla näkyy mielestä vähän niin kuin pyry ilmeestä, että taisi vähän kirpasta tuo polovi tuonne pakkiin, mutta toisaalta että ketäpä se ei kirpasisi. Mutta onko jotenkin vähän niin kuin, miten mä sanoisin, löysemmän tai niin kuin räjähtävämmän näköinen nyt tuota pyry, että se on vaatinut se kaksi erää, että on päässyt oikein niin kuin saanut konneen käyntiin, mutta jotenkin tuntuu, että hän on nyt tässä tavallaan kuskin paikalla. Terävämmin lähtee nuo ja en minä tiedä. On vähän vihaisen oloinen. No on joo, ja ehkä just nimenomaan semmoinen, että kumpi etenee. Kyllä. Niin kyllähän on selkeästi lähtenyt kyllä, sitä prässäämään. Siis kyllä. Sen hitaasti aloitti, mutta nyt on tavallaan se, että nyt hän on minun mielestä se, joka tässä on se niinku uhkaava niinku osapuoli. Ai! Ja nyt sitten lähti jo ihan ristivyöstä. On kori, joo, sanois pohojalainen, kun tuommoisen heitän näkisi. Se oli viisi pistettä. Kaveria naurattaa, että herranjestas. Lyöntä jakamassa. Se mitä muuten ei ole nähty tässä, niin kyynärpäätekniikoita en ainakaan muista nähneeni, mutta toisaalta mulla on myös tuo tarkkaavaisuushäiriö, että en mä nyt kaikkea sen loppupeleissä kiinnitä huomiota, että onko niitä näkynyt vai ei, mutta siis tämmönen kutina mulla on, että kyynärpäätekniikoita ei ole niinkö koko ottelu aikana ollut kertaakaan. Tätä tuli hyvin kroppaa potkua. Täytyy muuten yksi asia tässä sanoa, että nyt joku voi tainyrkkeilyystävä närkästyä, mutta luojan kiitos tälleen ne torvet soi, että on kyllä katsojaystävällistä tälleen näin, että välillä korvat aika kovilla jossain tapahtumissa. Niin kyllä. Siis jokuhan varmasti mielensä pahoittaa kuitenkin suurin piirtein 70%, mitä täällä on niin kuin teikko puhuttu, että pitää niin vielä etelään laittaa vähän semmoiset terveisiä, että se tosiaan Mattias Kasurinen, että ei suinkaan Mattias Kasurinen, niin siitähän tuli tosiaan ihan somessa viesti, että oot sanonut nimen väärin, niin kyllä me on joku loukattu ihan varmaan. Se varmaan joka kerta, kun tässä avataan suunijana, joku klikkaa just viimmin pois. Kyllä. Näillä mennään, väki vähenee ja pidot paranee. Kyllä. Meillä annettiin kuitenkin suhteellisen vapaa hiekkalaatikko, että älkää puhuko mitään rikosjuttuja, älkää niin glorifio mitään rikollista elämäntyyliä ja älkää puhuko mitään vihapuhetta, niin ok, se on helppo toimia näillä spekseillä. No Sikanollahan on tässä vieressä olut piikki auki, että tässä vaan meno paranee. No se on kyllä totta, että kyllä se pitää aina sen verran kerran ilmaiseksi takin saa, niin pitää sä vähän sandelsia oppa. Se oli hyvä siinä. Matsi. Kyllä, kyllä. Sanoin, arvostelusta en tiedä pätkääkään, mutta hyvää viidettä nähtiin. No joo, mutta näähän tämmösiä nämä paikalliset niin tapahtumat ja muut, niin kyllähän se kotiinpäin vedetään, että ihan sama miten se homma menee, niin kyllä mä veikkaan, että Oulunen voittaa. Kyllä se kamppailussa vähän kuuluukin mennä kyllä, näin. Kyllä, kyllä. Jos sä tuut toisen kotikehään, niin sun pitää se oikeasti voittaa. Kyllä. Mut jännä nähdä, en tiedä. Ensimmäisen erään en minä tiedä, ihan mututuntumalta antaisin Kemiin. Toinen vähän siinä ja siinä. Kolmas, en tiedä miksi, mutta Oulu. Mutta jos lasketaan nämä alasvienit ja muut, niin kyllähän tämä alasvienellä tuo kemiläinen voitti. Siellä kuitenkin ristivyöstä. Kaikin tuomari äänin ottelun voittaa. Punainen kulma, Pyry Räty, Oulun kamppailuklubi! Ihan huikeeta, Pyry, mä tiedän, että sä oot pitkään oottanut, että sä pääset matsiin. Miltä se nyt tuntui, kun vihdoin voittokin vielä tuli?
Ja pakko myöntää, että kyllä aika paljon jännitti, kun tosiaan kun yleensä perutaan näitä matseja tai sitten tulee tämmöisiä vaikeita aikoja, niin nyt vihdoin kun pitkän auttamisen jälkeen on päässyt taas ottelemaan, niin tuntuu kyllä hienolta. Kyllä, ihan mahtavaa. Ja siis ei tois voinut paremmin päättyä nyt tää sun pitkä odotus. Eli voitto tuli. Annetaan vielä raikuvat aplodit Pyry Räty Oulun kamppailuklubiin.